Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Esson baari oli kiinni ja ST1-kin ja piti tulla selliin. Ja ulkona sataa kovasti. Mutta on tämä mielenkiintoista tämä maailma. Mähän teille sanoin, että se on vaan ajan kysymys, kun tämä sinipuna, jos osoittautuu, että se ei pääsekään muodostumaan, niin vihervasemmisto muistaa myös kokoomusta. Alkaa kokoomuksen mustat päivät. Mikä oli sinimusta, kun se oli, piti olla tämä hallituskin tämän edellisen pääministerin luokituksessa. Semmosta se on. Toivottavasti kokoomuskin alkaa pikkuhiljaa ymmärtää, miten todella sairasta tämä median meno on. Nyt siis me tiedämme, että Suomen nuorison kunto on ihan rapakunnossa. Minäkin olen käynyt harjoittelemassa tuolla yleisurheilukentillä vähän tätä kilpakävelyä ja ehkä vähän juossutkin. Niin kyllähän se on ollut kauheata, kun on katsonut, kun nuorisoa on urheilutunnilla mukaan Cooperin testiä pitänyt suorittaa. Siellä ei juuri kukaan ole tehnyt yhtään mitään. Joku pari tyttöä ja poikaa vähän siellä juoksennellut ja loput on löntystellyt ja ihan varmasti aivan ala-arvoisessa suoritukset eivät ole edes yrittäneet. Ja opettajalla ei ollut minkäänlaista auktoriteettia, kun eihän niille voi antaa ehtoja eikä mitään liikuntaehtojakaan. Eli se koululiikunta on romahtanut ja myöskin kotona perheissä liikunta on romahtanut. Eihän ne vanhemmatkaan välttämättä liiku. Mutta ei mitään. Eihän se siitä johdu tämä huono kunto, vaan syynä on tietysti kokoomus, eikö niin? Kun perussuomalaisia on vaikea syyttää, kun ei ne nyt oikein mitenkään sotkeutunut tähän urheiluhommaan, muuta kuin kannattanut urheilua, mutta ei niillä ole, perussuomalaisilla ole mitään hallinnossa mitään omia merkittäviä edustajia. Ja tässä tilanteessa sitten niin tässä esitettiin se, että kokoomus on syypää siihen, että nuorison kunto on huono, koska heillä on johtajia paljon siellä eri hallinnon aloilla. Ja kun ei tämä työväen urheiluliittokaan ei enää saa olla tai on lakannut olemasta, niin se on jäänyt kokonaan porvareille ja oikeistolle tämä urheilu. No eihän se nyt kyllä mitenkään voi suoraan kokoomusta siitä syyttää, että harrasteet on kallistunut ja välineet on kallistunut, mehän on kallistunut. Koska myöskin se on se, että kun urheiluun vapaaehtoisten saaminen on tullut yhä vaikeammaksi ja sen takia kaikesta pitää maksaa. Se on ihan joka puolella tavattu ilmiö. Eli jos nyt ajatellaan tätä, niin onhan tämä ihan naurettavaa syyttää vaan kokoomusta siitä, että nuoriso on huonossa kunnossa. Kyllä siinä kaikki puolueet varmasti ovat olleet mukana yhtä lailla siinä. Kaikki ihmiset, kyllä se lähtee sieltä kotoa se liikunnan innostus. Siis minäkin tiedän vaikka kuinka paljon tapauksia tai näin, että jos vanhemmat innostaa lapsia, niin lapset innostuu liikkumaan. Jos ei innosteta, niin eihän ne innostu liikkumaan. Ja se, että joku tämmöinen liikunnallinen eliitti, jotka pelaa sählyä, jalkapalloa, koripalloa jossain, joka maksaa jotakin, niin kyllä ne porukka varmaan kunnostansa huolta pitää, vaikkei ne nyt huippulaitteita saiskaan. Mutta sen sijaan, jos ajatellaan sitten tämmöistä tavallista liikuntaa, eihän siinä mitään kalliita laitteita tarvitse. Jonkinlaiset lenkkitossut, kun lähtee juoksemaan ja uimiseenkin tarjotaan vaan uimahousut ja Suomessa on järviäkin vaikka kuinka paljon ja kävellä voi. Eli semmoisen peruskunnon ylläpitämisen ei kyllä varmasti maksa yhtään mitään ainakaan merkittävästi lisää. Kyllähän se varmasti on niin, että elintaso on paljon suurempi kuin korkeampi kuin mitä aikanaan Suomessa on ollut. Ja tilanne on nyt vaan siitä, että tästä yritetään tehdä nyt syyllinen. Se on nyt sitten kokoomus. Kyllä tulee olemaan varmasti tämä media
täynnä juttuja, joita keksitään. Niin kuin aikanaan tehdään niistä republikaaneista, niin se on nyt kokoomuksenkin vuoro olla taas paha roiston roolissa, niin kuin perussuomalaisetkin. Mutta toivottavasti nyt kokoomuslaisetkin ymmärtävät sen, miten rumaa peliä tämä on. Miten vastuuta vältetään. Ja kylläkään se nyt se meidän vihervasemmisto on 4 vuotta ollut vallassa. Eikä se ole tehnyt yhtään mitään Liikudan eikä mun. Liv Anderssonin aikana koko koulujärjestelmä on romahtanut. Siellä joka 4. minuutti lapsi joutuu kouluväkivallan uhriksi. 40 000 lasta joka viikko joutuu kouluväkivallan uhriksi. Liikunnat ja muut on aivan olemattomassa jamassa, luokissa. Ei oikeastaan päästä, niin kuin moni opettaja sanoi, että jos 20 minuuttia 45 pystyy opettamaan, niin se on jo aika saavutus. Eli kysymys on paljon vakavammasta asiasta. Eli koulujärjestelmä on epäonnistunut, koko tämä peruskoulujärjestelmä. Ja sen takia jotain aivan uutta pitää tarjota ihmisille. Ja sitten toinen asia on sitten taas se, että perheissä pitäisi saada, kun nämä perheet on aika lailla hajallaan, yleensä haluttomuus liikkua. Autolla mennään joka paikkaan. Meidän pitäisi saada innostettua ihmisiä pyöräilemään, liikkumaan. Tai Allaho taitaa olla niitä harvoja kansanedustajia, jotka liikkuu lähes joka paikkaan kuulemma pyörällä. Mutta muut voi olla vähän pyörällä päästänsä. Mutta joka tapauksessa niin liikkuminen on hyvin tärkeää. Kaikissa sairauksien estämisessä ja muussa. Se on todettu ykkösasiaksi. Jos haluatte minun kanssa pohtia näitäkin asioita, niin älkääpä sepäröitä, tilatkaa kanavaa, ei maksa muuten mitään. Ja peukuttaakin saa. Kaikkea hyvää teille. Hei hei!